Let's go. We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. No niin, morjesta, morjesta. Meikäläisten nimi on Jontnuloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt puhutaan sinnosesta, että miten meni kesäkuu 2020. No, kuten ne varmaan huomasittekin, että tänään kesänä ei ollut mitään mestareita tai mitään muuta kivaa, koska tää korona tuli ja pilas kaiken mestarit. Joo, eli tänä kesänä oli rauhallinen. No, miten tämä kesä sitten mulla meni? No, tai kesäkuu meni, niin. Mulla meni hyvin, rauhallisesti. Ei tarvinnut olla stressiä, että eihinkö mä sinne kariteltaan vai ei. Mä pelasin, pyöräilin, tein videoita aina kesäkuun alkuun. Tein videoita, sitten mä jäin YouTube-lomalle yhden viikoksi ja sitten pelailin. Ei pelistriimei, kävi töissä. Ja siinä se rauhallisesti meni kyllä. Ja tuli jonkin verran käveltyä. Mä nyt en oo hirveesti kävelly, kun mä olen saanut on uuden pyörän, niin. Sen takia en ole sinne enää hirveesti kävely. Hyvin mul meni nämä kesäkuu ja jahtia. Niin. Rauhallinen kesä tänä vuonna ja ensi vuonna sitten on erikin. Ensi vuonna on varmaan taas kauhe meno, koska mun on varinat ja karitelta ja niin poispäin. Aina toivottavasti, niin mulla meni ihan tässä okosti tai kesäkuu. Palatti töihin ja oli koko kesäkuu töissä. Ja niin. Sillailtiin ja nautiskeltiin ja niin. Et näin. Mutta hei, näin video taitaa olla tässä.